Faija vetää mut siitä taas perseen. Vittu punke. Kertoo susta ja musta toi biisi. Epin nauru hessu. Oi hitto, mulla on tullut Facebookissa yks maapallo. Sami hyväksyy kaveripyyntö. Kirjoita jotain, homo. Vittu pelle. Oi vittu, mun pakko käydä paskalla mun perseeseen, sattuu vittu. Oikeesti. Mulla on vittu niin hikeet, että mulla tulee repasittu paskat housuun. Mä tuun ihan justiin. Pieni hetki. Mä teen mun mikin, kun mulla on mikki, ei kun vessa erittäin lähellä, mä teen mun mikin. Ota mikki mukaan. Selosta meille sun paskan. Ei riitä. Ei riitä piu. Mä tuun kohta, en mä mene paskalle. Mä menen tupakille, et siellä on viile.